täällä ollaan sitten Oulussa nyt tänään käymässä ja täällä on hieno kasvimaa nyt toinen kesä, eli miltä se on tuntunut tämä yksin tehdä omaa juttu? No kyllähän se palkitsee, kun tänäkin aamuna vaimo Salla kävi hakee sellerit tuolta kasvimaalta ja puristettiin sitten tuoretta sellerimehua, niin on siinä semmoista niin. Kivaa taikaa. Kyllä, ja olet hyvin saanut kasvamaan tosiaan. Ja sitten monethan kysyy tästä penkasta aina, että kestääkö se oikeasti, niin teilläkin on varmaan kestänyt tämä koko kesän talven tässä, että ei ole. Joo, on kestänyt, että se lannotettiin ja muokattiin ja sitten pistettiin siihen malliin, mitä aluksi laitettiin. Ja tässä on muutama semmoinen niin kuin paikallinen kotipuutarhuri käynyt katsomassa ja ihmetellyt, että vau, että onpa kyllä niin kuin hienon näköinen. Että ei ole tämmöistä ennen nähty ja että niin kuin satoa tulee hyvin, että on tullut paljon kehuja semmoisilta ammattilaisilta, pitkän linjan niin kuin konkareilta. No niin, se on just sitä, että sä et kerralla opi ja sitten sä et kasvimaata heti satoon, niin se on se tärkeä juttu. Että ei sitä tarvitse 10 vuotta opiskella, että miten tämä menee. Joo, se on se tärkeä juttu. Ja sä kysyt sitä valkosipulista, kato viimeksi, niin haluatko nyt sitten tänä syksynä laittaa valkosipulia? Joo. Niin mulla tuossa on muutama sun mukana ja laitetaan lisää postiin, kun me saatiin se viesti vähän myöhään, niin tuossa on valkosipulin kukkaa, eli valkosipusta tulee siis 2 satoa, eli tulee kukka, sitten on tehdään pestoa tai herkkuu ja sitten on itse valkosipuli, joka tulee sitten heinäkuussa ja sitten se on se herkku saman tien. Ja nyt sitten jos haluaa valkosipulit laittaa, niin nehän pitää nyt laittaa syksyllä, syys-lokakuussa viimeistään maahan ja lannoittat samalla siinä ja sitten pistät kasvamaan, niin tulevana kesän sitten pääset syömään. Joo. Niin se on sellainen tärkeä asia. Ja sitten onko se niin uusille viljelijöille jotain tämmöistä, jotka harkitsee kasvimaata, niin onko se jotain sanottavaa heille? No mä tykkäsin tästä tavasta Take the Easy Way ja otan niin kuin ammattilaiset avuksi siihen. Niin en mä itse olisi olisi jäänyt kesken ja ei tämmöiselle niin satomäärälle varmastikaan olisi päässyt. No se on se heti sitten. Sitten meillä on tosiaan tarjous tulossa taas tässä syksyllä ja siihen kirjoitetaan tuohon video alle sitten vähän terveiset. Mietitään minkälainen paketti olisi tarjolla. Jos nyt miettii sitä, että haluaako syksyllä tehdä, niin kannattaa oikeasti tehdä, koska syksyllä saa sitten se valkosipulimaa ja sitten meillä on tarjolla lannoituspaketti kanssa sitten siihen seuraavaksi vuodeksi. Niin sinähän onnistuit lannoituksessa ihan hyvin sitten. Kerrottiin sulle mitä teet. Ja... No joo, ohjeet tuli siihenkin. Niin, että se on helpompaa, kun on niin tarkat ohjeet, että mitä teet ja milloin teet. Joo, kyllä. Just niin, koska kaikilla on niin rytmisä. Että nyt jos haluaa tosiaan tulevana kesänä valkosipuli saada tai satoa tulevana kesänä, niin se tarvii tehdä nyt se valmistelut siihen asiaan. Ja sitten keväällä on taas omat kiireessä, että jos säästää kaiken keväällä sitten, niin kannattaa katsoa. Että onko jotain sanottavaa vielä? Ei, niin. Kiitoksia. No niin, kiitoksia. Tässä satoa näyttää ja päivittäin ollaan niin tämän kanssa tekemissä. Että se on muutakin kuin se itse syöminen ja se sato, vaan se on niin puuhastelua ulkona. Puuhastelu, että sulla on kädet tuolla savessa ja mullassa, niin silloin oma vaikutuksensa. Joo, kyllä. Arvostetaan niin sitäkin. Joo, kyllä se just se meidän perheessä. Niin, se fiilis, se on ihan hieno. Siis se just kun se nostetaan korkealle toi multa ja kasvit on korkealla, niin se tulee se, että sä oot siellä kasvien kanssa. Se on se hyvä semmoinen tunne siitä, että sä oot oikeasti luontoyhteydessä. Just niin, se on hieno juttu. Kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia tästä ja kivaa päivää sinne.